Tchadam! Rahapodin jakso 333. Mitenkään tämä luku tarkoittaa? Mä sanon, että se tarkoittaa kuolinkelloa ja kuuntele nytten. Kenelle ne soi tänään? En minä tiedä. Meillä on aiheena tietty aihe, niin voisiko se liittyä jotenkin siihen? No joo, voisihan se tosiaan liittyä. Eli aiheena tänään kiinteistösijoitusten kuolinkellot soivat. Tähän on laitettu kysymysmerkki, mutta ehkä sen kysymysmerkin voidaan ottaa pois. Me ollaan kuulevina sitä ääntä täällä jo. Niin, kumisee korvien välissä. Joo, en tiedä mistä se johtuu, mutta sen pidemmittä puhetta, niin tänään niin kun näette, me ollaan taas samalla puolella sohvaa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on joku loistava vieras täällä tänään. Ja tänään se meidän loistava vieras on Veritaksen kiinteistösijoitusjohtaja Heikki Palmu. Tervetuloa. Kiitos kutsusta ja katsotaan pystynkö tuomaan vähän akustiikkalevyjä teidän kuolinkelloihin ja saadaan ainakin se kysymysmerkki pidettyä sitten tänään. No toivottavasti näin. Esittelisitkö lyhyesti itsesi, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja minne sä ajattelit mennä seuraavaksi? Ainakin toistaiseksi tulen Veritas eläkevakuutuksesta, eli yksi 4 työeläkeyhtiöstä, yrittäjien eläkevakuuttaja ja erotutaan hyvällä palvelulla. Ja jos musta muutama sana, niin verrattain pitkä historia erityyppisistä kiinteistösijoitusyhtiöistä, pörssinoteratuista sellaisista ja yhtä suomalaista rahastoa, kiinteistörahastoa on myöskin vetänyt muutaman vuoden ja nyt sitten tarkastelen näin niin kuin institutionaalisen sijoittajan näkökulmasta, miltä kiinteistömarkkina näyttää. Niin kuin buy-side-puolelta, eli sä et myy mitään, vaan mä en myy, eli sä saat kyllä palveluita myytyä sinulle päin. Kyllä, eli meillä on jonkin verran kansainvälisiä rahastoja ja sitten on suoria sijoituksia Suomessa ja myöskin epäsuoria Suomessa, eli ehkä koko me nähden ollaan kuitenkin suht näkyvä toimija markkinalla ja uskoisin, että melko hyvä näkemys siitä, että mitä niin globaalisti kuin sitten täällä Suomenkin tasolla kiinteistömarkkinasta tällä hetkellä ajatellaan sitten. No mitäs pari vuotta sitten oli rai käynnissä kiinteistöbuumi, kova jyskytti. Nyt on korot, inflaatio, ehkä alhaiset vuokrausasteet, rakennusprojektit umpijäässä, sillä nyt ollaan tultu semmoisesta festareista krapulaan tässä vuoden 2 aikaspektrillä. Huomaako sen siellä? Kyllä se huomaa. Mutta äläkä tyhjennä koko pajat. Kyllä. Toki sen huomaa, mutta ehkä sitten taas jos katsoo näin niin kuin Instikan silmin, niin toki tämä on pitkäjänteistä sijoittamista ja näin niin kuin klassisesti ylisyklien ja hajautetaan ja muuten, että sitten jos toki niin kuin mediaa seuraa, niin siinä voi aika paljon olla pinnalla ehkä sen niin kuin kuluttajan näkökulma ja tavallaan sen, että miten se oma asuntolaina ja kannattaako olla vuokralla ja mihin euriborit menee ja muuten, että sinällään niin kuin markkina on kaikkeen tähän myllerrykseen, sotaan, koronaan, inflaatio, energiahintoihin ja muihin nähden niin kuin verrattain rauhallinen siinä mielessä. Että. No sukelletaan tähän aiheeseen nyt. Sä edustat ammattimaista kiinteistösijoittajia. Niin minkälaisiin instrumentteihin ammattimainen sijoittaja voi sijoittaa? Nyt totta kai on se yksittäinen kiinteistö, mutta kyllä. Varmaan harvoin ostatte yksittäistä kiinteistöä. Mihin kaikkeen yleensä voi tästä kiinteistömarkkinaa sijoittaa? Joo. No ehkä jos sen verran vähän tällaista niin kuin koulukirjamakusta tekstiä, niin periaatteessa voi jakaa niin kuin, itse niin kuin kiinteistöpuoleen tai siihen kiinteistövelkaan. Ja näissä molemmissa voi olla suoraan kiinni tai sitten epäsuorasti, eli voi olla listattu tai sitten niin kuin listaamaton. Kiinteistöpuolella tarkoittaa, että osakeomistajana? Eli suoraan, niin kuin, että vaikka me ostetaan suora kiinteistö. Niin. Eli tavallaan silloin se on suoraan meidän tasessa ja me hallinnoidaan ja tehdään sitä. Just näin, tai sitten annatte niin kuin velkaa jollekin projektille, jossa juuri näin. Joku ostaa jonkun kiinteistön ja alkaa tekemään sille taikojaan. Juuri näin, tai joku uudelleen rahoitus tai tällainen. Me ei sitä tehdä, mutta tavallaan ehkä jos mitään kiinteistösijoittamista, niin velka on yksi tapa olla osana oikeastaan siinä markkinassa, koska toki niin kuin klassisesti, jos miettii kiinteistösijoittamista, niin siinä vieraan pääoman käyttö on niin kuin melko keskeisessä osassa ollut ainakin historiallisesti. No onko se usein sillä tavalla, että näitä kiinteistöjä paketoidaan vähän isommiksi kiinteistöistä tästä korttelista, ostat jonkun tietyn osuuden tai joku ehkä tämmöinen valmis paketoitu tuote, niin siihen annetaan velkarahoitusta vai miten se homma toimii? Varmasti niin kuin kaikkea näkee niin kuin markkinoilla, että toki on niin kuin paljon pienempiä sijoittajarahastoja, mitkä voi olla ihan niin kuin muutaman projektin varassa, ja sitten on valtavia jättejä, missä me puhutaan sitten niin kuin miljardiomaisuuksista, missä on erityyppistä hajatusta, se voi olla maakohtaista tai se voi olla segmenttikohtaista,
se voi olla sen kiinteistötyyppiin liittyvä, eli tällainen core-sijoitus, eli todella varmaa vakaata kassavirtaa lähellä korkosijoitusta tai tämmöinen opportunistinen kiinteistökehitys. Mikä on core-sijoitus? Tällainen, että jos me todetaan vaikka, että tämä vaikka teidän hienot toimistotilat tässä Helsingin keskustassa ja olisi vakavarainen vaikka julkinen käyttäjä pitkällä kassavirralla, täysin inflaatiosuojattu indeksikorotukset menee läpi, niin sitten me ollaan lähellä, niin kuin, että me voidaan ajatella, että hetkinen, että onko tämä kiinteistösijoitus niin kuin lähempänä korkopaperia kuin sitten osakeriskiä. Eli ja sitten siinä toisessa päässä, niin mitä siellä on? Linnoja. Siellä on ehkä tällainen todella opportunistinen kohde löyhillä sopimuksilla, mikä on vivutettu tappiin asti, ja sitten korrelaatio voi olla. Eli konkreettisemmin joku Sunny Car Street, vai mikä se nyt oli, ja autokaupan halli, jossa vuokraaja on käytännössä konkurssissa joka toinen viikko, ja toista ottajaa sille tilalle ei ole, ja se on vivutettu 90% vivulla, niin siinä olisi riskiä. Juuri näitä, kyllä näissä varmasti kannattaa harkintaa käyttää sitten. Niin. Mutta oliko myös sillä tavalla, että osahan varmaan vasta PowerPointti, että tähän tontille, missä on pelkkää hiekkaa tällä hetkellä, tulisi joku iso hieno projekti, niin sen tyyppisiä keissejä varmasti on myös. On jo. Ehkä sitten jos miettii niin kuin ammattimaista markkinaa, niin toki se yleensä voi niin kuin nivoutua johonkin juuri siihen hetkeen olevaan, että esimerkiksi tällä hetkellä voisi olla joissain maissa joku opiskelija-asuminen vapautuu, ja siihen liittyen on tietty niin kuin tällaista ostopipelineia lähdetty tekemään. Eli sijoittajille presentoidaan, että meillä on vaikka tämä Euroopan maa tältä alueelta opiskelija-asumista, tämä on yksikkökoko, kassavirta tulee tästä, se on ehkä valtion takamaa viime kädessä, sitten siihen mietitään se rahoitus, miten se hoituu, mikä se rahoituksen hinta on, sitten siihen haetaan pääomia ja se lähtee tavallaan se rahasto siitä liikkeelle. Siinä on joku pitoaika ja totta kai tavoitteet, millä sitten myös eksitoidaan, jos puhutaan niin kuin suljetusta rahastosta ja tavallaan siitä sitten sijoittaja tekee päätöksen, että haluuko lähteä mukaan sitten tai ei uskoako siihen ideaan, mutta kyllä ne yleensä on niin kuin vähän pidemmälle paketoitu ja mietitty, että kyllä yleensä niin kuin jonkin tyyppinen tällainen pipeline on pystyssä, että ei pelkkiä ideoita osteta sitten kuitenkaan. No miten sitten, jos miettii yksityissijoittajaa, jolla on niin kuin 10 tonnista 10 miljoonaa, niin mitä sijoitusvaihtoehtoja tällaisille on käytännössä olemassa? Jos haluaa niin kuin kiinteistöihin niin kuin tavallaan haluaa niin kuin mukaan ammattimaiseen kiinteistösijoittamiseen. Eikö halua itse gründeriksi? Kyllä. Toki on, niin kuin, on monen tyyppisiä rahastoja ja rahaston rahastoja. Et ehkä niin kuin oleellista näissä olisi niin kuin katsoa se, että mihin se niin kuin korreloi myöskin ja mikä se niin kuin rahoitus siellä on oikeastaan niin kuin taustalla. Sitten jos mietitään sitä, että totta kai voisi ottaa esimerkiksi pörssissä noterattuun kiinteistösijoitusyhtiön, mutta klassisestihan se korrelaatio on lähempänä osakemarkkinaa kuin sellaista tasasta kiinteistösijoituksen tavallaan tuottoa historiallisesti. Et jos me katsotaan vaikka Suomessa, niin melko hyvinhän se on pysynyt ikään kuin siinä, että siinä on korot, kiinteistöt ja sitten meillä on osakkeet ja se menee siinä välissä ikään kuin tasamassa sitä sijoitussalkkua. Vähän niin kuin hybridinä. Niin, kyllä. Juuri näin. Ja toki sitten liittyen siihen instrumenttiin, että jos siellä on enemmän vipukäytössä tai siellä on käytetty tällaista niin kuin taloudellista niin kuin insinöörityötä, niin sitten se alkaa olemaan niin kuin siellä lähempänä sitä osakepuolta sitten jo. Joo, ja sitten eli siis pörssiyhtiöitä, jotka on siis keskittyy kiinteistöbisnekseen ja siis tavallaan niiden pyörittämiseen, jotain, en mä tiedä mitä näitä nyt on, mutta Ruotsissahan nämä tyypillisesti on pörssilistattuja nämä kiinteistölainausmerkeissä rahastot. Kyllä. Ja Suomessa taas ei. Täällä ne on tällaisia Alternative Investment Fund, AIF-tyyppisiä rahastoja, jotka on niinku periaatteessa kuin tavalliset rahastot, johon sä periaatteessa sä merkkaat niitä siirtämällä rahaa sun pankkitililtä tämän rahaston pankkitilille ja näin, mutta näitä lunastuksia ja merkintöjä voi tehdä vain 4 vuodessa ja näin poispäin. Kyllä. Ehkä mikä ei tuosta niin mainitsematta, niin sitten myöskin se, että jos verrataan näitä tavallaan rahastosijoittamista tällaisessa avoimessa rahastossa tai sitten pörssiyhtiötä, että miksi nämä arvostuserot on ollut vaikka tällaisia, niin siinä on toki taustalla se, että kun se on pörssissä noterattu ja sä pystyt päivittäin käymään kauppaa sillä, niin siinä on se likviditeetin hinta, mikä tavallaan ajaa sitä, että ne tuotot näyttää myöskin erilaiselta. Miten sä tarkoitat?
Tarkoittaa käytännössä sitä, että jos on, tai tavallaan tämä sijoitusyhtiö omistaa vaikka kun kiinteistö, niin nämähän ei ole likvidejä. Ei. Eli myyntiprosessit on pitkiä ja muuta. Kyllä. Ja silloin, jos sijoitusyhtiö joutuu kantamaan sen riskin siitä, että vaikka suuri osa rahoista lähtee vaikka tällä päivämäärällä pois, niin silloinhan se näkyy siinä hinnassa tavallaan, ja siksi osakekurssit käyttäytyy eri tavalla kuin vaikka tämmöinen rahasto, missä on tietty pito, että jos on suljettu, niin sehän on 10 vuotta vaikka rahat kiinni. Jos on avoin rahasto, niin kuin totesit, niin siellä voi olla vaikka lunastukset 2 kertaa vuodessa, 3 kertaa vuodessa, riippuen vähän rahastosta. Ja ehkä jos noihin avoimiin rahastoihin vielä, niin ne on toki ollut niin kuin hyvä tuote sijoittajalle, koska siinä on päässyt ikään kuin tähän ammattimaiseen markkinaan mukaan ihan kohtuullisella niin kuin pääomapanoksilla, mitä ei aikaisemmin ollut tarjolla. Ja näähän esimerkiksi Suomessa on lähtenyt kehittymään tässä 2010-luvun alussa, 2012 taisi tulla niin kuin ensimmäiset. Se haastehan tietenkin nyt, että kun tämä on niin koko aika ollut periaatteessa nollakorkoaikaa, ja nyt tulee ensimmäiset tilanteet, missä me ikään kuin testataan sitten, että miten tämä toimii, tämä kuvio. Nopea kysymys. Sä sanot, että nämä pörssilistatut yhtiöt, niin siinä on se likviditeettiriski, mutta eihän sitä ole, koska nehän on pörssilistattuja. Jengihän vaan myy niitä. Ja sitten ne menee, että se firmana, niin sehän ei tarvitse niin kuin realisoida yhtään mitään. Kyllä, juuri näin. Ehkä se, että sit jos katsoo vaan niin kuin tuottoja, että miten esimerkiksi pörssissä noteratut kiinteistöyhtiöt, mikä niiden tuotto on nyt vaikka ollut Q1 versus vaikka rahastot, että mistä tämä ero johtuu. Niin se tavallaan selittää sen. Nyt pitää pakittaa siihen, että mikä se ero on. Että sä mainitsit tämmöiset suljetut. Kyllä. Ja tarkoittaako se sitä, että niiden hinta ei oikeastaan tässä korkojen noustessa hirveästi edes heilahdellut vielä? Koska niin harvemmin arvostetaan, mutta taas sitten semmoiset, jotka on listattu pörssissä, niin niiden arvo testataan joka päivä. Ja se ei tarkoita välttämättä niiden omistusten arvoa, vaan se arvo, millä sillä käydään pörssissä. Se substanssiarvo voi eroa siitä pörssiarvosta aika radikaalistikin. Joo, se on niin kuin juuri näin. Ja toki tämä, en tiedä onko hirveän niin kuin helppo selittää, mutta toki kun tavallaan rahastolla on mahdollisuus, että se ikään kuin pääoma ei lähde sieltä pois. Ja jos me ajatellaan vaikka tämmöistä suljettua rahastoa, että se tuotto ehkä... Niin siis suljetussa rahastossa on se hyvä puoli, että kyllä, sieltä ei lähde pääomat veke. Kyllä, ja se mitataan siellä exitissä, mikä se vaikka 10 vuoden pitoajan tuotto on ollut. Yes. Sitten jos me mennään tähän niin kuin avoimeen rahastoon, niin siellähän se haaste on tietenkin se, että jos tulee paljon lunastuksia, niin sehän voi aiheuttaa sen tavallaan kierteen, että vaikka pääomia olisi hyvin, niin silti tulee pakkomyyntejä, ja pakkomyynnit voi ajoittua semmoiseen tilanteeseen, missä välttämättä ei ostaja ole. No, tyypillisesti ajoittuu. Niin kyllä, ja se voi olla, että valuaatiossa käy samaan aikaan jotain, ja se voi aiheuttaa myöskin sen, että sitten, jos siellä on velkavipu käytössä, että kovenantit esimerkiksi nämä lainanehdot rikkoontuu ja tulee sitten lisälyhennyksiä tai jotain muuta. Eli siinä voi käydä näin niin kuin sijoittajan näkökulmasta niin, että vaikka se rahasto olisi hyvä, mutta jos se lähtee pääomia pois, niin se voi aiheuttaa ikävän tilanteen. No mitä sitten vaikka tämmöinen avoin kiinteistösijoitusrahasto? Eikö ne voi ottaa vaan lisää velkaa tällä hetkellä ja maksaa sillä ne lunastukset pois? Periaatteessa kyllä ja periaatteessa ei, että yleensähän nämä sitten niin kuin markkinat varmaan menee niin, että juuri siinä kohtaa näiden kiinteistöjen tavallaan, että jos siellä on kiinteistöjä, mitä vaikka ei ole vielä rahoitettua sen rahaston sisällä, niin niihin on haastavaa saada lainaa, että ne on kuitenkin kiinteistörahoitus kohdistuu niihin kiinteistöihin ja varmasti pankit vaikka tässä tilanteessa katsoo viime kädessä, että se lainaa vaikka siitä vuokrakassavirrasta maksettavissa sitten. Jotenkin tuntuu, että nyt siellä markkinoilla on 3 tyyppisiä rahastoja ainakin. Tämmöiset pitkät ammattimaiset kiinteät, jotka vaikka 10 vuoden juoksuajan päässä sitten... Closed end, eli suljetut rahastot. Suljetut. Sitten on tämmöinen avoin, missä voi ainakin nyt 4 kertaa vuodessa sitten ostaa ja myydä näitä osuuksia. Ei ole ihan kaikissa. Okei, mutta se on se toinen ääripää. Kyllä. Ja sitten on taas nämä pörssilistatut, missä se kauppa käydään periaatteessa vaan sillä niillä osakkeilla, jotka ei välttämättä kuitenkaan heijasta sitä substanssiarvoa, mitä on siellä. Kyllä. Ja jotta tämä ei olisi yhtään sen helpompaa, niin sitten on vielä, että mihin se itse rahasto tai yhtiö sijoittaa. Siellä on paljon eroa, että esimerkiksi toimitilat, esimerkiksi tämä vaikka Rahapodi Studio, tässä on vissiin Sponda taustalla tästä kiinteistön vuokranantajana. Sitten on toinen esimerkiksi asunnot, tai sitten joku tontti, eli pelkkiin tontteihin, tai joku muu sitten, että näilläkin on niin kuin paljon eroa, niin minkä tyylistä soittoa sä saat päivittäin, että olisiko nyt sitä laittaa
A. sijoituksia tai B. velkarahat. Et sano sun hinta, niin me tarvitaan sitä. Tuleeko tämmöisiä nyt? Joo, hyvä kysymys. Ehkä tuohon niin kuin segmenttipuoleen taustuksena se, että toki niin kuin toimisto, asunnot ja liiketilat on ne klassiset ja nämä on varmaan mistä on niin kuin lähdetty liikkeelle. Mutta nythän me varmaan ollaan tunnistettu, että segmenttejä taitaa olla vajaa 30 tällä hetkellä, ja toki se on näiden esimerkiksi toimistojen tai liiketilojen 30? Voitko antaa vähän esimerkkejä? Joo, no siellä voi olla vaikka niin kuin, datacenterit esimerkiksi, siellä voi olla niin kuin asumisen alla erityyppisiä, vaikka just opiskelija-asuminen, senioriasuminen, sitten meillä on yhteiskunnalliset kiinteistöt, eli siellä voi olla erityyppisiä paloasemia, siellä voi olla sote-juttuja, ihan mitä tahansa. Eli tavallaan tämä niin kuin sijoittajan näkökulmasta tämä markkinahan niin kuin todella paljon eriytynyt siinä mielessä, että meillä on erityyppisiä tuotteita, mitkä korreloi hyvin eri lailla, ja sitten niissä on myöskin se riskituottoprofiili hyvin erilainen. Eli ääripäässä meillä on vaikka joku datacenteri, tai on tällaista niin kuin infrasijoittamista enemmän, eli pitkät sopparit, kaikki ylläpitokulut saa vietyä läpi niin kuin vuokralaiselle, eli ollaan tämmöisessä niin kuin infraympäristössä, ja sitten toisessa päässä me ollaan vaikka kilpailussa asunto- tai toimistomarkkinassa, missä ei välttämättä ole inflaatiosuojaa, ja tavallaan se spektri siinä välillä on aika laaja. Tämä on varmaan nyt teidänlaiselle ammattimaiselle sijoittajalle on tämä iso spektri näitä vaihtoehtoja, mutta sitten taas, että kuluttaja-asiakkaille siellä ei ole kuin jotain muutama mahdollisuus, niin missä näissä yleisimmissä luokissa tällä hetkellä sä näet haastavia tilanteita tai ongelmia tai jopa niitä kuolinkelloja, mitä me tässä mainostettiin jakson alussa? Joo, ehkä sellainen niin kuin ottamat suoraan segmenttiin kantaa, niin se mikä ehkä markkinoilla näkyy myöskin aika paljon tällä hetkellä, niin todella paljon on sekä kotimaisia ja ulkomaisia sijoittajia, mitkä ikään kuin odottaa sitä stressitilannetta. Et jos mietitään vaikka avoimia rahastoja siihen... Mikä on stressitilanne kiinteistömarkkinoilla? Se on hyvä kysymys ja ehkä joku voisi sanoa, että me ollaan nyt jo sen äärellä, mutta se tarkoittaa ehkä sitä, että sillä yksittäisellä rahastolla tai sillä toimijalla on stressitilanne siinä. Eli siellä on vaikka vivutuksen tai esimerkiksi rahoitus umpeutuu vaikka syksyllä ja käydään uudelleen neuvotteluja. Voi olla, että ei vaikka saa sitä tai ehdot on sellaiset, että pitää keksiä jotain. Niin tämä on tämä stressitilanteen määritelmä ja sitten se, että näitä rahastoja sijoittajia on aika paljon, mitkä on niin kuin yrittänyt hyötyä tästä tilanteesta. Ja ehkä meille näkyy niin, että niitä hyötyjä on jo niin paljon, että se jo pelkästään tekee sen, että jos hyviä tuotteita tulee markkinoille, niin mä uskon, että ostaja löytyy. Onko se niillä hintatasoilla, mitä käytiin vaikka vuosi sitten, niin ei, mutta se, että tämä ei ole mikään niin kuin putoava veitsi siinä mielessä. Että haaskalintu on nyt paljon odottamassa jotain stressitilannetta. Kyllä. Siis onko kaikilla nyt rahaa? Taskut täynnä odottamassa sitä tilannetta Kyllä, kuitenkin kun tähän niin kun miettii koronaa ja sotaa muuten, niin kun tähän on lähdetty, niin kyllähän rahastojen tilanne on ollut hyvä. Eli kassassa on ollut sijoituksia ja tavallaan LTV-tasot kuitenkin finanssikriisi, eli puhutaan velka-asteesta, paljon on vivutettu, niin nämähän on ollut kuitenkin aika maltillisella tasolla. Okay. Eli se on niin kuin, että kyllähän finanssikriisi toi sen, että miettii niin kuin rahaston regulaatiota, miten niitä säädellään ja miten siellä voidaan toimia, niin kyllähän se on tuonut niin kuin sijoittajalle paljon suojaa juuri tällaiseen tilanteeseen, mikä nyt on käsillä. Onko kuolinkellot peruttu nyt? No kyllä mä niin kuin itse suhtautuisin niin kuin paljon niin kuin maltillisemmin markkinaan, että tietenkin oletan, että syksy näyttää paljon, että mihin suuntaan tämä menee, johtuen toki siitä, että tämä on äärimmäisen jälkisyklinen. Eli jos miettii vaikka alkuvuotta Suomen osalta, niin kauppaa ei niin kuin juurikaan käyty, ja kun kauppaa ei käydä, me ei saada datapisteitä, me ei tiedetä, mikä se aito hinta on. Eli me voidaan todeta, että vaikka Suomessa on todettu, että tuottovaatimukset on noussut prosentin, eli hinnat on laskenut, riippuen vähän matematiikasta, mutta vaikka noin 25%, miten sen haluaa sitten niin kuin tulkita. Mutta kun ei tehdä kauppaa, niin eihän kukaan tiedä, että mikä se päivän hinta periaatteessa on, ja me tiedetään sitten puolen vuoden päästä, että missä markkina meni. Mikä on sun mututuntuma? Mä kysyn nyt tässä datapisteestä, että kaikki haluaa nyt tietää, että vaikka kämppien hinnat, kaikki tietää, että nyt ei olla niin kuin all time highssa, se oli jossain tuolla ennen kuin korot lähti kunnolla nousuun. Ja vaikka nyt kämppien hinnat on niin kuin jonkin verran tullut alaspäin, niin heitä nyt joku mututuntuma vaikka asuntoihin liittyen. Toimitilat, niin ei kukaan nyt niistä niin kiinnostunut, mutta asunnot, että mikä on semmoinen niin kuin realistinen hintatiputus tällä hetkellä, mitä ollaan vaikka huippuistultu? Toi on todella hyvä kysymys ja varmaan niin kuin valmista vastausta ei ole, että varmaan näin taas, niin kuin, jos kaivaa sen oppikirjan esiin, niin siellä on varmasti näin, että se on se riskitön korko plus riskipreemio, mistä sitten tulee tavallaan, mikä se uusi tuottovaatimus on, eli paljon se nousee ja paljon sitten hinta laskee. Jos miettii kuluttajan näkökulmasta, niin paljonhan on nyt näkynyt tätä laskentaa, että on ikään kuin laskettu, että jos on
vaikka se 90% velkaa sit asunnon arvosta ja päivän Euribori, että mikä on vaikka ostovoima suhteessa sitten vuoden takaisin, ja tästähän löytyy myös niitä laskentoja. No se on 20% niin, pois. Juuri näin suunnilleen, mutta se, että tuleeko se täysmääräisenä ja mikä se uudelleen hinnoittelu on, niin tämä jää oikeastaan nähtäväksi, ja mikä sen muutoksen nopeus on, ja sitten taas toisaalta miten eri osamarkkinat, kaupungit, kaupungistuminen, kaikki nämä niin kuin tavallaan trendit, mitkä ajaa sitä kysyntää myöskin. Nyt mä alan grillaan. Mä haluan nyt tietää sitten, että mikä sun mielestä pitäisi olla sitten se niin kuin tämän alennuksen sieltä huipuista tällä hetkellä. Jos nyt puhutaan ihan yleisesti vaan Helsinki ja asunnot. Me ollaan tässä nyt kolmistaan vaan. Kyllä. Don't worry about it. Kyllä. Mä veikkaan, että se vastaus löytyy sieltä jostain keskivälistä. Mistä keskivälistä? Heikki keskivälistä vai? Kyllä. Hän ei ole täällä nyt tänään. En halua lähteä sitä tarkemmin spekuloimaan, koska se tosiaan se liittyy niin tarkasti sit siihen kaupunkiin, siihen markkinaan, siihen tuotteeseen ja rakenteeseen, että se me tiedetään ihan niin kuin varmasti, että tämä uudelleenhinnoittelu on käynnissä, mutta mikä se lopputulos on, niin ei tiedetä, niin en mä halua siihen spekuloida sen enempää. Tässä niin kuin tavallaan, jos paketetaan vähän, niin laitetaan tämän niin kuin perspektiiviin, niin meillä on ollut siis keskuspankin määrällisestä elvytystä finanssikriisistä lähtien, eli rahaa on syytetty markkinoille, niin tämä on niin kuin tuttu juttu. Markkinoilta on nostettu pois käytännössä kaikki valtioiden lainapaperit EKP:n taseeseen ja rahat on jätetty markkinoille. Tässä on niin kuin periaatteessa kiihtyvään tahtiin kohtaan pari vuotta sitten niin kuin koronakriisin jälkeiseen aikaan, kun korot käytännössä tuli alas ja oli negatiivisia ja näin, niin on ollut markkinoilla sellainen huikea tarve löytää vähäriskisiä jotain tuottavia sijoituskohteita. Ja tässä ympäristössä eri niin sanotut alternatiivirahastot niitä on syntynyt kuin sieniä sateella. Ja näitä alternatiivirahastoja on muun muassa kiinteistörahastot ja sitten esimerkiksi metsä ja infrat ja muut. Eli markkinat on niin kuin valoheittimen ja kynttilän avulla yrittänyt löytää sijoituskohteita, joissa ei ole osakeriskiä, mutta joka kuitenkin tuottaa jotain, haettu sellaista 3-4% jostain. Ja näin ollen myöskin tämä kiinteistöbisnes on kasvanut aivan hemmetisti. Meillä on Suomessa vissiin tällä hetkellä 16 rahastoa. Siellä on Ålands Bankin ja mun mielestä OP:tä ja joku kolmas, joka näitä on tuottanut. Niillä on vipua sellaiset 25, 30 ja 40%. Eli rahasto on ottanut omiin niminsä lainaa sijoitustoimintaan vivuttaakseen näitä tuottoja ja sitten osat myöskin nämä rahastot pystyy myöskin ottaa siis lainaa ihan sitä varten, että just lunastuksia pystyy maksamaan. Ja nyt sitten kun ollaan tultu, tämä on ollut niinku se alamäki, kun korko on mennyt nollaan ja näin, ja nyt sitten kun korot on lähtenyt pystysuoraan nousuun, niin tavallaan tällainen näiden niin kuin arvostustasot on niin kuin helisemässä sen takia, koska nämä on kuin bondit. Eli kun peruskorko nousee, niin se tarkoittaa, että se diskonttokorko kasvaa. Ja kun se sillä siirrät tulevia kassavirtoja tähän päivään, niin niiden arvohan tänä päivänä niin kuin laskee roimasti. Varsinkin kun on menty niin kuin suunnilleen 0–3%. Ja tämä on nyt sitten niin kuin näkynyt esimerkiksi Ruotsissa, kun on paljon näitä pörssiyhtiöitä, niin ne on ollut vähän aikaa sitten, siis muutama vuosi sitten 100% preemiolla, siis tasearvoonsa nähden. Eli kun ne on kertonut yhtiökokouksessa, että hei, että meidän tasearvo on 100 miljoonaa tai miljardi, niin niiden pörssiarvo on ollut siitä tuplat. Nyt tämä tilanne on muuttunut, nyt se on käytännössä noin raffisti puolittunut, tai siis että se markkinahinta on puolet siitä tasearvosta. Nämä on nämä pörssilistatut. Sitten meillä on Suomessa näitä enimmäkseen niin kuin yksityissijoittajille nyt näitä rahastoja, joita voi niin kuin lunastaa ja merkitä niin kuin 4 vuodessa. Ja näiden arvoa ei ole niin kuin varsinaisesti edes liikahtanut. Joku näistä suomalaisista rahastoista oli tullut tässä alkuvuonna niin kuin 6% alas, mutta siis niin kuin
se on siitä huipusta, sen rahaston huipusta, kun nämä pörssilistatut firmat, niin ne on ollut niin kuin 2 kertaa tasearvo, ja nyt ne on puolet tasearvosta, eli niistä on lähtenyt 75% niin kuin arvostuksesta tuhkana tuuleen. Niin tämä on nyt ehkä tämä niinku expose, johon tuoliin, mihin me nyt sut ollaan laitettu, että mitä helvettiä, että onko tässä nyt käymässä niin, että koska näiden esimerkiksi suomalaisten kiinteistörahastojen salkkuja arvostetaan 4 vuodessa jonkun kolmannen osapuolen puolesta, mutta ne on niinku teollisuusbadeja, ne tuttuja keskenään tai mitä ikinä. Me ollaan puhuttu siitä, että täällä on tyhjiä kiinteistöjä keskusta täynnä sen takia, että vuokratasoja ei haluta laskea, koska jos lasketaan vuokratasoja, niin sitten myöskin näiden kiinteistöjen arvostustasot laskee, ja se tarkoittaa sitä, että se rahasto ottaa niin kuin 20% hitin, niin pidetään mieluummin ne tyhjänä, koska tämä kriisi on niin kuin, tämä on niin kuin sylissä tämä homma. Niin onko tässä nyt sellainen pitkän alustuksen jälkeen, niin onko tässä nyt niin kuin, siis näin, että minä, Matti Meikäläinen, mulla on jo niin kuin kukkaissortsit jalassa ja flip-flopit myös ja tukka takana elämä edessä ja reiskat naamassa lähdössä lomille. Tässä tulee niin kuin kesäkuun viimeinen päivä, se on siis niin kuin vuosineljänneksen loppu. Pitäisikö mun ennen kuin mä lähden sinne mun 60-jalkaiselle paatille polttelemaan ihoa, niin lunastaa kaikki kiinteistösijoitukset? No siinä olet varmasti ihan oikeassa, että toi ero nimenomaan noissa tuotoissa on... Et pitää lunastaa. En sano missään nimessä niin. Ehkä sellainen näkökulma tuohon, että toi on niinku täysin oikeaa analyysiä monelta osin, mutta sitten tietyllä tavallahan voi olla myös niinku se näkökulma, että koska nuo lunastusikkunat ja lunastusten saamiseen voi mennä niin pitkä aika, että tässähän voi olla myös sit se, että se oma lunastus osuu tietyllä tavalla siihen kohtaan, milloin se on kaikkein alimmillaan sitten arvostettu. Että kyllä mulla on luottokiinteistöarvioit siihen markkinanäkemykseen, että sit jos nyt tekee lunastuksia varmaan riippuen rahastosta, siinä voi mennä puoli vuotta, siinä voi mennä vuosi. En perehdy sääntöihin tässä niin kuin sen pidempään. Mutta mä voin kerätä niitä sääntöjä siinä mielessä. Se on hyvä pointti. Nämä AIF-rahastot on sellaisia, että niissä niin kuin siis periaatteessa voit niin kuin se lunastuksen ei tarvitse tapahtua heti, vaan sitä voi pidätellä, kunnes sä oot saanut myytyä tarpeeksi tavaraa, että sä voit maksaa sen lunastuksen. Ja siinä siis voi kestää vaikka kuinka kauan. Ja sitten vaihtoehtoisesti jollakin on joku tällainen breakeri, että jos rahaston arvosta yli 30% tulee lunastuksia jonkun neljänneksen kohdalla, niin ne voi niinku viheltää sen pelin poikki ihan ja periaatteessa sen takia. Kyllä, ja toki rahasto voi laittaa myös kiinni, mutta se on sitten tietenkin todella huono signaali siinä mielessä, että ehkä taustana vielä se, että mitä sanoinkin, että toisaalta tähän niin kriisiin lähdettäessä niin tilanne oli niin kuin monelta osin hyvä, mutta olet ihan oikeassa, että jokinhan tässä ei niin kuin hinnoittelun puolesta täsmää, että se toki on niin kuin tuossa niin siis koska nämä pörssiyhtiöt on tippunut kyllä 3/4 ja nämä tavalliset rahastot, joissa on tämä neljännesvuosittainen lunastusmahdollisuus, niin ne on vielä niin kuin siellä all time high tonteilla suunnilleen. Et ehkä tuossa mä kiinnittäisin sijoittajana niin kuin siihen huomiota, että mikä nimenomaan se velkarakenne siellä rahastossa ja toisaalta mikä on se segmentti ja miten se niin kuin pärjää tämän tyyppisessä niin kuin markkinaympäristössä. Et näiden rahastojen ehkä tavallaan haaste on siltä se, että ne ei hirveän niin kuin läpinäkyviä aina, että onko tilinpäätökset julkiset ja nähdäänkö esimerkiksi edes kvartaalitasolla, että mikä se arvonmuutoksen, että jos nyt vaikka tulee, että Q1 tuotto on ollut tämä, niin tietääkö sijoittaja, että mistä se, koska kiinteistöjen kokonaistuotto on tämä realisoitumaton arvonmuutos, mikä tulee sieltä arvonmäärityksestä, ja sitten tämä kassavirtatuotto. Eli jos se on 0, niin silloin... Että vuokratuotto. Niin vuokratuotto, eli nettokassavirta tulee, ja se on se, mikä tulee niin kuin ihan aidosti niin kuin käteen. Että tavallaan että sen ehkä vähän niin kuin penkominen on niin kuin paikallaan kyllä. Sitten on pakko ottaa kiinni siihen, mitä sanoit tuosta niin kuin tilojen pitämisenä tyhjillään, niin siihen en kyllä niin kuin usko. Joskus on varmasti ehkä näin voinut olla, mutta se edellyttää se, että markkina-asema olisi todella dominoiva jollain alueella. Ja kyllä tämä bisnes kuitenkin elää siitä vuokrakassavirrasta. Ja tietyllä tavalla, että jos ottaa vaikka vähän vastaan tavallaan siinä vuokrakassavirrassa, niin kyllähän kiinteistöarvioitsija katsoo myöskin sitä vajaakäyttöä siinä kiinteistössä. Eli noin se ei niin kuin mun mielestä toimi. No voisiko tässä olla kyse siitä, että sanotaan vaikka Helsingin keskusta, täällä on monta eri tahoa, täällä on karteli.
kaikki pitää sitä fronttia, sitä listahintaa ylhäällä. Pitää datapisteet poissa. Niin, pitää datapisteet poissa sillä tavalla, että ne tuijottaa viikoittaisessa videopuhelussa toisiinsa, että kukaan ei lipeä tästä rintamasta. Että täällä ei oikeasti kukaan tuo alehintaa nyt Prime-paikalle pitkällä vuokrasopimuksella, koska se iskee meihin kaikkiin ja nämä lounaat jää sen jälkeen pitämättä. Ei pidä paikkaansa, että kyllä mä tämän melkein ammun alas ja Suomi on kuitenkin, jos miettii vaikka viime vuosien niin transaktioita, niin noin puolet on ollut ulkomaista rahaa ja meillä on niin kuin todella läpinäkyvä markkina kuitenkin. Mutta eikö sekin ole huolestuttavaa? Että niin kuin ne ulkkaritkin on tullut tänne näin, ostanut tuolta Alvar Aallon jääkuution, ensin kutsuitin vanhan pääkonttorin, joka seisoo tyhjillään. Alkaa nyt siitä, siellä järjestetään jotain pop-up-ravintolaa tai jotain niin kuin ihan epätoivoisia juttuja. Sitten kun sä kävelet Aleksanterin katuun, niin se vaan on. Että kun katsot oikealle ja vasemmalle, niin tuolla on niin kuin vuokrattavia tiloja. Siellä on jotain ulkomaan kielen nimisiä, jotain tosi hienoja, Sure, jotain tyyppisiä, Etsan tyyppisiä kiinteistöfirmaa omistaa ja vakavan näköisiä bisnestyyppejä ihan niin kuin näin ja että vuokrataan. Siellä on tyhjä tilaa niin kuin pilvin pimeä ja etätyö tuli jäädäkseen koronan jäljiltä. Miten ihmeessä nämä arvostukset voi ylipäätänsä enää olla niin kuin näillä tasolla kuin mitä ne on? Pakko haastaa vähän. Joo, niissä nähdään painetta. Se on ihan selkeä ja kuten puhuttu siitä, että tuottovaatimukset on nousussa korojen nousun myötä. Ja sitten vielä koronousu. Niin, ja se jää niin kuin tavallaan mittaamatta tai vielä ei tiedetä, että paljon tulee läpi ja paljon ne viime kädessä ne alennukset on. Pakko ottaa tuohon kiinni tuohon niin ulkomaisten sijoittajien hyvyyteen tai huonouteen, että kyllä kuitenkin sit Suomi on niin kuin kansainvälinen sijoittaja, meillä on kuitenkin poliittinen ympäristö ja ainakin kun sijoituksia on tehty, niin BKT:ssäkin on jotain eloa niin kuin vielä ollut ja tässä on ollut paljon tässä markkinassa hyviä piirteitä ja läpinäkyvyyttä ja muuta, mikä sitä niin kuin ulkomaista pääomaa niin kuin tänne tuonut. Eli kyllä se on niin kuin mun mielestä ilman muuta ollut positiivinen asia. Toki tämän tyyppisessä tilanteessa, jos se lähtee pois, niin se taas näkyy sitten arvostuksissa. Niin. Ja kyllä mulla kuitenkin kiinteistöarvioitsija on niin kuin kova luotto siinä mielessä, että sehän on totta kai niin kuin vaikeaa arvioida siitä, että jos pitäisi nyt vaikka kertoa, että mikä on juuri tämän talon vaikka tämän päivän hinta. Siihen liittyy paljon tiettyyn pisteeseen asti pystyy varmaan kassavirta laskemaan sitä auki ja diskonttaamaan sitä nykyarvoa ja muuta, niin kuin totesit, mutta se, että ihan hirveän helppohan tehtävä se ei ole näistä tilanteissa. Ei, se joutuu ottaa monta arvausta ja venausta ja pohdintaa. Siis, ja kun mulla on se yksi kokemus näistä tällaisista kiinteistöarvostuksista mun edellisestä elämästä, niin mun täytyy totta kai tuoda se tähän pöytään ja elvistellä sillä. Ja tällainen niin kuin tarina finanssikriisin ajalta, jolloin East Capitalilla oli näitä sijoituksia Baltian maissa. Ja Colliers-niminen tällainen arvioitsija, siis niin kuin kiinteistöalan oman, siis joku tällainen Ernst & Young PwC-tyyppinen mielikuvaltaan. Arvostettu toimija sinänsä. Niin niillä oli meidän tiloille 100% niin kuin vuokrausaste päällä tästä päivästä hamaan tulevaisuuteen, kun mentiin finanssikriisiin. Ja siinä mielessä niin tämä ei ole niin kuin mikään niin kuin sellainen Colliers-dissaus, koska nämä kaikki leimasinyhtiöt, jotka käyttää sitä, periaatteessa myy sitä brändiä, että me ollaan arvostettu, että tässä on jonkunnäköinen laaduntai, niin nehän aina mokaa siis nämä tilanteet, kun tulee se saranakohta, niin nehän vetää niin kuin siis talla pohjassa, että joo, ei ole mitään ongelmia, ja sitten seuraavalla viikolla hups. Tulee kurvia, siitä vedetään 120 sitten pöpelikköä. Siis vaan mun mielestä tämä on mielenkiintoinen keskustelu, ja vaan niin kuin haastaakseni sitä, että kun maallikko katsoo, että tässä niin kuin tilat on tyhjät, korko on noussut, ja etätyö on tullut jäädäkseen, niin kuin tästäkin ollaan leikottu meidänkin tiloista puolet veksi, koska me ei tehdä niillä mitään. Et miten ihmeessä nämä arvostukset voi näissä tietyissä suljetuissa tai siis semisuljetuissa rahastoissa, mitä Suomessakin myydään, miten nämä tyypit voi oikeasti olla sitä mieltä, että tämä oikea arvo on noin 6-10% all time highsta, joka oli siis viime vuonna. Vai johtuuko se siitä, että hei, meillä on datapiste 5 vuoden takaa, niin siihen verrattuna niin hyvältä näyttää? Kyllä saat sä koppia tästä niin maallikon niin huoleen, että mitä helvettiä? Mä ymmärrän kyllä, ja toki niin kuin täytyy tuohon todeta, että myöskin kiinteistö tavallaan sijoittaminen ja näin niin kuin alana ja rahasto, niin tämä on verrattain nuori. Ja varmasti semmoinen niin kuin ammattimaistuminen ja ymmärrys eri markkinatilanteista ja segmenteistä on kasvanut tässä koko ajan. Että kyllä mun oma näkemys ja luotto kiinteistöarvioitsija on niin kuin vahva.
Ja toki niin kuin, noin niin kuin täysin oikeita havaintoja. No Helsingin keskusta, siitä varmaan voidaan keskustella kokonaan toinen jakso, että tämä on vähän haastava, ehkä tässä on niin monessa niin kuin retailin kehitys ja etätyö ja mikä tämän infran tarve on ja miten tämä muuntuu ja muuta, että se on ehkä vaikea siitä niin kuin nivoa selkeästi. Niin kuin se on yksi näistä 30 segmentistä, mitä niin kuin voisi ottaa, että tämä ei ole se koko maailman juttu. Kyllä, ja ehkä siihen niin kuin kiinteistöarviointiin ei nyt en halus ehkä siihen käyttää sen enempää aikaa, mutta toisaalta myöskin se, että kun se tulee vähän perässä, niin me voidaan myös ajatella, että ne ei ole ehtinyt sinne huippuihinkaan vielä. Eli tavallaan, että kun markkina kävi ylhäällä, niin ne ei välttämättä ehtinyt, jos ne on luotettavia. Eli tavallaan, että me ei tultu ihan sinne ylös, mutta emme nyt menty ihan heti sinne alaskaan. Niin se näkymätön hinnan arvostus, niin sitä ei nostettu ihan sinne tappien asti, koska me ehdittiin jo kääntyä. Ja sitten se tavallaan... Eli se niin kuin osaltaan selittää sun mainitsemaa tuskaa tässä. Okei, jos arvostustasot on, ne tulee kautta, mutta miten sitten tämä velkarahapuoli? Et nyt jos normaalina asuntosijoittajalla se on tullut se 0, sanotaan 4 pinnaa ainakin marginaalin kanssa, niin mitä näissä kiinteistörahastoissa, niin maksaako ne tämmöistä muuttuvaa korkoa yleensä vai onko niillä yleensä sidottu vaikka 5 vuodeksi joku kiinteä korko vai miten se homma toimii? Vaihtelee todella paljon. Osa on ihan niin kuin tavallaan siinä päivän vaihtuvassa korossa ja osalla on sitten suojaukset ja erityyppisiä voi olla täysin suojattu tai osittain suojattu, että varmasti kaikki vaihtoehdot niin kuin löytyy markkinalta, mutta klassisesti ihan niin kuin laina-ajat on paljon lyhyempiä mitä niin kuin kuluttajapuolella, puhutaan ehkä 5 vuodesta keskimäärin ja tavallaan milloin ne erääntyy, niin se on toki myöskin niin kuin oleellista ja miten vaikka se on hajautettu se velka. Eli se on toki... Se on todella tärkeä tieto. Sanotaan nyt sille sijoittajalle, jolla on vaikka jonkinnäköinen steikki jostain rahastosta, että miten se rahoitus on hoidettu, koska onhan se nyt iso merkitys, että maksaako se rahasto lähellä 0 olevaa korkoa siitä velkarahasta, mitä saattaa olla jopa puolet siitä koko... Käytetäänkö nämä kiinteäkorkoisia lainoja, nämä kiinteistöjä? Korkosuojattuja. Kyllä. Okay. Eli siellä on näitä, ja toki sitten tällaisessa tilanteessa se sitten taas auttaa myöskin sitä rahastoa niin kuin performoimaan. Mutta on täysin oikea havainto, että ehkä näin niin kuin meidänkin niin kuin näkökulmasta, että sitten jos on hyviä kohteita, hyvin vuokralaisia, hyvät kassavirrat, hyvää kysyntää, että se itse tuote on niin kuin kunnossa. Ja me nähdään, että on paljon tällaisia segmenttejä ja alueita, missä on niin kuin ne perusteet, ne fundamentit on kunnossa sille sijoittamiselle. No esimerkki. No vaikka... Yhteiskunnalliset kiinteistöt, valtion rahaa. Niin, tai kunnan. Sehän on valtion bondi periaatteessa. Kyllä. Tai sitten vaan voidaan miettiä vaikka tällainen niin kuin päivittäistavarakauppa, eli meillä on pitkiä sopimuksia hyvillä tällaisilla niin kuin lähipalvelukeskustyyppisiä, mitkä on niin kuin, että siellä on näitä muutamat kaupat tai tämän tyyppinen. Prismo City Market, tämän tyyppisiä. Kyllä, ja sitten jos me mennään lähemmäs just tällaista ehkä niin kuin infrasijoittamista tai näin, niin sieltä löytyy paljon niin kuin hyviä asioita kyllä. Eli tavallaan, kun nämä fundamentit on ikään kuin kunnossa, niin sitten nimenomaan tämän niin kuin velan merkitys ja sen LTV-tason ja sen tavalla analyysi on mun mielestä niin kuin tosi avainasemassa näissä. Mites nyt sitten, eikö joku tässä vastikään sanonut, että tämä tuottovaatimusaste pitää nyt nostaa näissä kiinteistörahastoissa. Miten tämä tällainen, oliko se FIVA, joka tuli ja vähän indikoi, tai kuka se nyt oli, mutta miten tämä tällainen kommentti tarkoittaa käytännössä? Mikä sen vaikutus tällaisen? Niin kuin... No varmasti niin kuin FIVA-seuraaja on seurannut rahastoja niin kuin tarkasti jo aikaisemminkin, että tämä on varmasti niin kuin ihan tämä yleinen niin kuin markkinatieto keväältä, että tuottovaatimukset on niin kuin noin prosentin noussut siitä, mitä ne on ollut aikaisemmin. Miten se tarkoittaako se sitä, että se diskonttokorko näissä kassavirrassa nousee Kyllä, eli se mitä että jos vaikka aikaisemmin tämä toimisto olisi ostettu ja tämä nettotuottovaatimus olisi vaikka se 5%, eli mä vaadin, että se kassa virtaa mulle 5% siitä. Niin nyt se nousee vaikka 6%, mikä tarkoittaa, että sen arvo laskee silloin. Mutta miksi FIVA Ei, FIVA ei mun mielestä liity tähän niin kuin millään lailla. Okay. Kyllä. Just joo. Se on niin kuin tällainen markkinakonsensus. Kyllä. Että nyt täytyy saada parempaa tuottoa. Kyllä. Mutta se taas just se, mitä tässä on puhuttu, että miten tämä nousu menee sitten läpi näihin eri segmentteihin, eri alueihin. Ja jos me ajatellaan vaikka tällaista, niin kuin, taas me puhuttiin tuossa aikaisemmin niin kuin core-sijoituksesta, eli kaikkein siitä attraktiivisemmasta, ja jos siellä on vaikka tuottovaateet ollut 3% tienoilla esimerkiksi, niin sehän on, ja tiedätte mitä riskitön korko on, niin siellä on aikamoinen epäsuhta. Mutta sitten jos me mennään vaikka Suomessa johonkin kasvavaan kaupunkiin, ja siellä vaikka on puhuttu vaikka 7% tuottovaatimuksesta, jonkun hyvän toimiston, missä on hyvät käyttäjät, tai vaikka joku yhteiskunnallinen kiinteistö, niin tarviiko sen prosentin mennä läpi siihen 7%? Että kyllähän sieltä alkaa sijoittajakysyntää, koska sitten jos on hyvä tuote, varma kassavirta ja muuta, niin sille taas löytyy, että siellä sitä painetta ei ole niin paljon. Eli tämähän on niin kuin tavallaan
haastava kysymys, mutta se iso kysymys on, että paljon siitä koron noususta menee läpi niiden kiinteistöjen nettotuottovaatimuksia tällaisessa tilanteessa. Tästä niin kuin paistaa läpi se, että se kiinteistösijoitus on hyvin moninainen. Näitä on erityyppisiä niin kuin sijoituskohteita, joilla on niin kuin ihan täysin eri niin kuin riskitasot. Kyllä. Toiset on niin kuin käytännössä, että jos Suomen valtio on olemassa, niin sitten sieltä tulee se korkotuotto tai vuokratuotto joka tapauksessa, ja se on ihan sama, jos kiinteistöjen hinnat puolittuu tässä matkan varrella, koska ne on periaatteessa pitkäjänteiselle sijoittajalle se on ihan sama. Jos joku huolestuu ja haluaa lunastaa siinä pohjalla, niin sitten se on vähän huono juttu, koska sitten näin. Mutta tosiaan tämä ei ole niinku millään tavalla homogeeninen juttu. Ja sitten vielä niinku tietyn niinku kiinteistölajin sisällä, niin sä voit ostaa jonkun jämän ja lähteä kehittämään sitä siihen johonkin tarkoitukseen, jolloin siinä on niin kuin muuta arvonluontia sitten myöskin samalla. Kyllä joo, eli kyllähän jos miettii näitä kiinteistösijoittamisen hyviä puolia, niin on just se, että tavallaan on se kehityspotentiaali ja aluekehittäminen ja kaikki muu eli ihan oikea havainto kyllä. Ja juuri näin kuin tiivistit. Niin. Mites vielä, jos toi korko kurittaa kiinteistösijoituksia, niin sitten taas inflaatio. Eikö sen pitäisi vähän niin kuin jeesata siinä, että usein vuokrat on sidottu johonkin indeksiin. Nyt katsotaan, että inflaatiolla aika paljon, indeksi pomppas, eli vuokria voidaan reippaasti korottaa. Meneekö ne nyt ihan tälleen sukkana läpi? Että lähettää vaan uutta lappua vuokralaiselle, että se on nyt 7 pinnaa ylöspäin tämä teidän vuokra, vai sanooko vuokralaiset tässä vaiheessa, että hetkinen, kato nyt vielä sitä lappua ja mieti vielä viimeisen kerran, että on aika paljon tyhjiä tiloja, että jos te lähdette tällä linjalla, niin me ruvetaan katsoa uusia tiloja. Mikä on se nyt tämän hetken tilanne? Meneekö ne ihan heittämällä nämä korotukset läpi? Keskimäärin ei. Eli vähän tähän markkinoiden eriytymiseen, että on toimijoita ja segmenttejä ja muita, missä se menee täysin ja pystytään näin tekemään, ja on myöskin segmenttejä, mihin se ei mene. Eli ei toteudu käytännössä täysimääräisesti niin, että ei voida todeta ehkä tällä päivämäärällä, että kiinteistösijoitukset on inflaatiosuojattua tuottoa. Eli se ei, mutta siis joku ruokakauppatila, niin se nyt on, siellähän on ruokaan noussut se 50-60%, niin niillähän on varaa maksaa. Niin kuin kyllä, ja totta kai me esimerkiksi sijoittajana, että jos me ostetaan toimisto, niin meitähän varmasti vaikka kiinnostaa siitä, että pystyykö se vuokralainen siellä tiloissa viemään inflaation omiin hintoihin, eli onko siellä maksukykyä, meneekö se, mutta käytännössä ihan niin kuin maalaisjärjellä tietenkin, että jos on asuntoja tai toimitila ja on vapaata tilaa ja on aito kilpailu käynnissä, niin jos niitä 10 pinnan korotuslappuja nyt olisi laittanut liikkeelle, niin aika nopeasti se törmäyttää sen neuvottelu, mutta näin niin kuin alana näihin on varmasti myös suhtauduttu niin, että sitten on käyty avointa keskustelua siitä, että ok, ettei tehdä korotuksia täysin, mutta tehdään vaikka pidempi vuokrasoppari, ja sitä on niin kuin osana sitä neuvottelua, että kuitenkin näitä tarkastellaan kokonaistaloudellisesti, että siellä on toki se vuokrataso, mitä sinne investoidaan, miten pitkä sopimus se on, ja se muodostuu sitten. Mites vielä tässä, että nyt taas kiinteistöomistajilla on myös niin kuin inflaation kautta ehkä nousevat kulut, että varsinkin kuka tahansa asunnonomistaja tietää, että yhtiökokouksessa tänä keväänä on kerrottu, että 10-20%, kaikki kulut nousee, vastikkeet nousee, niin mites tämmöisessä vaikka toimitila kiinteistön omistajalla, niin onko siellä samanlaista nousupainetta näissä kustannuksissa? On kyllä, että inflaatio ei ihan täysin mennyt nyt onneksi läpi, eli että se on ehkä tämmöinen positiivinen pilkahdus, eli siinä määrin, että se oli ehkä tämmöinen pikkusen miedompi ehkä. Kyllä. Ja ehkä se ison haaste on niin kuin varmasti tuo niin kuin rakentamisen kustannus. Edelleen ja tavallaan tämä nimenomaan niin kuin rakennusmateriaalien saatavuus sitä kautta tullut. Eli että jos me ollaan suunniteltu hankkeita vaikka 2019 tai 2018 ja muuta, niin nythän tilanne on täysin eri. Eli kyllä se rakentamiskustannukset on se, että jos siihen linkittää tavallaan inflaatio, niin se on ehkä se isoin. Mutta olet ihan oikeassa, että tuo ylläpitokulupuoli on toki merkittävä komponentti, kiinteistöverot, muut, eli totta kai se niin kuin kurittaa sitä nettotuottoa, mutta sitten myöskin sijoittajilla on erilaisia työkaluja, on niin kuin jaettuja vuokrille näitä ylläpitovuokria, jolloin tavallaan vuokralainen kantaa myös riski siitä, mikä se ylläpitokulujen kehitys on, että meitähän viime kädessä sijoittaja kiinnostaa siitä, että mikä se nettokassavirta ja miten se on suojattu. Ja myöskin se, että jos mietitään elinkustannusindeksin niin kuin mekaniikkaa, että jos indeksoit koko sen vuokran, niin siellähän se ylläpidon osuus vaan on tietty osa. Eli jos sä pystyt koko vuokran indeksoimaan, niin sähän periaatteessa saat enemmän lisäkakkua sinne kuin se ylläpitokulujen suhteellinen korotus. Eli jos ylläpitokulut nousee 10 pinnaa, niin sehän on vain vaikka 1/4 siitä vuokrapotista. Mikä tämä jaettu vuokra? Tämä oli ihan uusi termi mulle. Joo, eli me voidaan tästä tehdä tämmöinen niin kuin ylläpitovuokrasopimus, eli on pääoma
vuokra on eritelty ja sitten on ylläpitovuokra erikseen. Ja kiinteistöomistaja käy vuosittain läpi sen, että mikä on se toteuma, eli on toki niin kuin ihan vuosibudjetti, ja jos se toteuma ylitää alle, niin me joko annetaan rahaa vuokralaiselle tai sitten me otetaan sitä pois. Siis ylläpitovuokra, niin se tarkoittaa sitä, että katto ei vuoda ja putket toimii. Lämmitys, vesi, sähköt, kiinteistöhoito, vartiointi, kaikki mahdollinen. Eli tavallaan tällainen mekaniikka, ja siellä on sitten erityyppisiä, että tavallaan onhan myöskin tämmöisiä puhtaita pääomavuokrakin olemassa, eli kiinteistösijoittaja tarjoaa vaan sen infran ja sitten vuokralaisen vastuulla on sen koko vuokrakauden ajan vaikka maksaa kaikki suoraan. Kaikki lämmöt, sähköt, vedet ja pienkorjaukset, tyypillisesti peruskorjaukset menee sitten yleensä omistajalle aina. Tästäkin paistaa nyt läpi sitten se, että se arvostaminen on kohtalaisen hankalaa. Niin miten se käytännössä menee tällaisen kiinteistörahaston osalta? Että niillä on se salkku, siellä on 60 kiinteistöä. Niin onko se sitten niin kuin Pirkko-Liisa Bäkkäristä, joka nuolee sormea ja laittaa se ilmaan ja kokeilee, mistä päin tulee ja kirjoittaa sinne pomon ohjeistuksella, että muistaa nyt kirjoittaa sinne sellaisia arvostuksia, että se arvo nousee 10%. Miten tämä käytännössä menee, koska se on kuitenkin niin kuin hyvin kiinteistökohtaista se arvostus ja näin. Mä luulen, että sun on Mulder ja Scully joudutaan kutsua paikalle, että se totuus jostain. Teidän kannattaa seuraavaksi kutsua kiinteistöarvioinnin puolelta henkilöä, mutta siis käytännössähän meillä on useita hyviä kansainvälisiä ja sekä kotimaisia kiinteistöarvioitsijayrityksiä, ja nämähän tilataan ulkopuoliselta auktorisoidulta arvioitsijalta. Ja nämä niin kuin kvartaali, ja toki sitten sijoittaja toimittaa sinne tiedot, että mitkä on niin kuin vuokratasot, eli nämä rentrollit, mitkä siellä on vuokralaisena, mitkä on capexit, eli paljon siellä on korjausvelkaa ja muuta, mitkä on ylläpitokulut, mikä niiden kehittyminen on, ja mikä tämä vajaakäyttöaste, että onko alkavia sopimuksia, päättymiä sopimuksia. Ja tästähän tämä muodostuu sitten ikään kuin lausunto siitä kohteesta. Ja ne käydään Käykö sen paikan päällä edes katsomassa, että on se kiinteistö olemassa? Käy kyllä. Ja nämä sitten niin kuin verifioidaan aina sitten kvartaalittain, että eihän tietenkään joka kvartaali käy paikan päällä esimerkiksi. Mutta se, että tavallaan että kohde on niin kuin tuttu ja se on nähty. Ja sitten tai kvartaalitasolla toimitetaan päivitetyt tiedot, että mihin se on elänyt. Ja sitten se, että kun tämä arviointibisneskin on toki niin kuin laajentunut, niin siellä alkaa toki olemaan sitten vaikka ihmisiä, mitkä pystyy paremmin arvioimaan hotellit. Eli heillä on vaikka näkemys kansainvälisestä hotellimarkkinasta, tai he ymmärtää, mitä Euroopassa tapahtuu vaikka hotellisijoituksille, ja he pystyvät siitä arvioimaan, mikä on vaikka oikea tuottovaatimus juuri tämän tyyppiselle hotellille Suomessa, ja mikä on Suomen hotellimarkkinan kehitys, ja peilaamaan juuri sitä assettia tavallaan siihen niin kuin taustalla olevaan niin kuin isompaan taloudelliseen kuvioon sitten. No nyt sitten palataan siihen, että sitten kuitenkin markkinat kollektiivisesti näiden pörssilistattujen kiinteistöyritysten osalta niin on sitä mieltä, että se, joka oli 100% niin kuin preemio, niin nyt se on 50% discountti siihen kirjanpitoarvoon. Ja sitten meillä on näitä suomalaisia rahastoja, jotka ei ole pörssilistattuja, johon voi tehdä lunastuksia ja merkintöjä 4 kertaa vuodessa, joiden arvo ei ole tullut alas. Niin eikö tässä, niin kun, jos vaan pysähtyy tähän näin, niin kuka on oikeassa? Kuka on oikeassa? Kyllä. Kannattaako nyt rouhia tuolta niin kuin pörssistä kaksin käsin velkavivulla 5% discountilla olevia kiinteistöfirmoja pörssistä, vai pitääkö myydä näitä suomalaisia jotenkin lyhyeksi ja sijoittaa ne rahat niihin pörssiyhtiöihin vaiko toisinpäin, vai miten tässä niin kuin, what gives, että niin kuin jokin on pielessä, eikö? Joo, kyllä. Että Siis kaikista huolimatta, kun meillä on nämä siis ammattilaiset, jotka arvostaa näitä kiinteistöjä, meillä on täysjärkisiä tyyppejä, jotka kuitenkin niin kuin hallinnoi tällaisia miljardisalkkuja. Meillä on ulkkareita, jotka käy täällä potkimassa paikkoja ja ostaa niin kuin väärin hinnoiteltut systeemit VEX. Meillä on paikallista osaamista ympäri koko Suomen, niin tämä niin kuin kiinteistömarkkina ei rajoitu tosiaankaan Kehä kolmosen sisäpuolelle. Ja näin poispäin. Ja silti on tällaista niin kuin huutavaa epäkohtaa. Joo, varmaan tämä voi kuulostaa pian niin rikkinäiset nahot, mutta tosiaan, että kyllä se uudelleenhinnoittelu on varmasti jossain määrin, tämä onkin niin kuin edessä, mutta sitten se, että pystyisi niin kuin yleisluonteisia tavallaan näkemyksiä antamaan tutustumatta juuri siihen tiettyyn kohdeyhtiöön on myöskin vaikeaa, koska siellä voi olla taseessa tai rahoituksen kautta tai muissa vaikka sen omistajissa jotain sellaista, että jos miettii vaikka sitten Ruotsin pörssiä, niitä omistajarakenteita, mitä siellä on taustalla ja miten sitten siellä nämä, mitkä omistaa, miten nämä sijoitusyhtiöt sitten taas käsittelee näitä, niin siellä on aika paljon sellaista, että se
en osaa sanoa tuohon mitään niin kuin yleisluontoista vastausta muuta kuin se, että ne kotiläksyt kannattaa tehdä. Periaatteessa mainitsit tässä alussa, että näillä suljettujen rahastojen, niillä sijoitusjohtajilla, niillä on taskut täynnä rahaa. Nehän voisi periaatteessa ostaa näitä pörssilistattuja. Kyllä, ja tämä on täysin mahdollista, että kyllähän tämmöinen, niin kuin, mikä myös on näkynyt meillä, niin tällaiset niin kuin secondary-sijoittajat, eli mitkä keskittyy siihen, että ostaa jonkun kiinteistöplatformin tai vaikka pörssiyhtiön ulos pörssistä. Eli siis joku on ostanut kiinteistön ja sitten joku toinen tulee ostaa sen yhtiön, mikä omistaa ne kiinteistöt. Niin, eli tavallaan se, että joku näkee vaikka, että ostamalla tämän yhtiön, mikä omistaa nämä kiinteistöt, niin vaikka strukturoimalla jollain tavalla, fuusioimalla johonkin toiseen yhtiöön, järjestelemällä velat tai jotain muuta, pystyy tekemään sillä tulosta. Niin tämän tyyppisiä toimijoita ja rahastoja myöskin niin kuin liikkeelle, mitkä etsii näitä tavallaan platformeja, mitkä tekee sitä kiinteistösijoittamista, eli silloinhan ne kiinteistöt ei ikään kuin vaihda omistajaa, vaan se ylätaso, mikä omistaa niitä. Ja tämä on myöskin yksi asia, mikä lisää sitten taas sitä tavallaan näin niin kuin meidän mielestä sitä markkinoiden vakautta, että tämän tyyppistä toimintaa on niin kuin taustalla. No nyt jos otetaan sellainen hattu päähän ja todetaan, että ei tässä niin kuin kiinteistöbisnesissä ole mitään niin kuin ongelmia, niin missä se sitten kuitenkin näkisit, että ne potentiaaliset isoimmat ongelmat on? Joo. No tietenkin me ollaan paljon puhuttu, niin toi velka-vivutusaste ja sen niin kuin velan rakenne on niin kuin oleellinen. Ja ehkä se, mitä itse eniten miettii, niin kyllä varmaan tuo asuminen on se niin kuin, että on vaikea ehkä hahmottaa sitten tavallaan tällaisen niin kuin ammattimaisen markkinan ja sitten toki, niin kuin, että miten ihan niin kuin kuluttajien kautta, koska kuluttajillahan toki niin kuin vipu on todella korkea. Ja sitten mitä tekin olette paljon nostaneet esille, nämä taloyhtiörahoitukset ja muut, ja sitten jos siellä on vielä, niin kyllä, ja sitten jos on vielä vaikka joku oma sijoitusyhtiö, mikä tekee, ja se on vaikka vivutettu vielä, että tulee näitä ehkä ketjuja, että mä näen itse, että tämä niin kuin ammattimainen markkina on aika reguloitu, stressitestattu ja niin kuin ja ammattimarkkina sijoittaa lähtökohtaisesti muuhun kuin asuntoihin. Sijoittaa kyllä asuntoihinkin, mutta ehkä isossa mittakaavassa, eli toki sitten kokonaisia kerrostaloja tai portfolioita muuten. Yes. Mutta tavallaan tämä yksityissijoittajien tavallaan tai yksittäisten kuluttajien asema, kun on tosi vivutettu ja muuta, että lähteekö sieltä jotain liikkeelle, että se on tietenkin yksi kysymysmerkki. Ja mitä jos lähtee nyt sitten, niin eikö tämä ole vähän sellainen ketjureaktiohomma, että jos sulla on nyt se niin kuin Redissä muutama pilvenpiirtäjä, suomalaisittain tuollaisia tynkiä, mutta kuitenkin, ja siellä on 80% taloyhtiölainaa, sitten se on yksittäisellä asunnonomistajalla on 70% lainaa, siinä on ollut lyhennysvapaata 5 vuotta, joka alkaa lähteä käyntiin nyt ne lyhennykset tänään, ja korko tarkistetaan nyt siitä 0 siihen 3% tai 4%, mitä ikinä, niin tässähän voi niinku periaatteessa maallikon mielestä tulla sellainen tilanne, että siellä on asuntoja, joita kukaan ei halua, koska se asuntojen niinku rahoitusvastikkeet on niinku muutama tuhat euroa, joka vastaa sitä, niinku, että se on niinku nolla-arvoinen. Ja sitten sulla on tyhjä haamutolppa tuolla noin seisomassa. Kyllä. Niin eikö siitä synny kaikennäköistä niinku sutta ja sekundaa niinku velkojille? Kyllä, että ehkä tämä just, että onko se näin niinku yksittäisiä havaintoja vai onko se asiana niin iso, että se aiheuttaa jonkun isomman ketjureaktion. Että sitten taas, jos mä yritän miettiä näitä niin kuin positiivisia, niin tämä kaupungistuminen ja jos nyt sitten taas vaikka rakentamisen aloitukset on jäissä asuntojen osalta, niin ollaanko me 3 vuoden päästä taas tilanteessa siinä, että asuntoja tarvitaan ja niistä on niin kuin pula hyvillä sijainnilla. Niin sitten taas, jos me mietin tätä kiinteistösijoittamisen niin kuin ylisyklien, yliajan ja myöskin näissä niin kuin rahastosijoittamisessa, että kuitenkin sijoitushorisontti pitäisi olla, no riippuen toki vähän tuotteesta, niin esimerkiksi yli 5 vuotta, 10 vuotta, niin sitten se hötkyily ei niin kuin ole välttämättä myöskään se oikeasti. Eli tämä beachille lähtevä, lomalle lähtevä hahmo kukkaisverkkareissa tai shortseissa, niin ei välttämättä nyt tarvitse juosta sinne kiinteistörahastoon lunastamaan. En anna suosituksia, että mä oon pyrkinyt tästä tuomaan puolesta ja vastaan näitä. Sijoittajilla on valta tehdä on päätökset ja sillä siistiä. Ja tilanteet on niin kuin tosi erilaisia, että ehkä nämä tosiaan, että mihin se on sijoittunut, mikä se velkarakenne on ja mitkä ne fundamentit siinä on ympärillä ja muuta. Niin. Mä kysyn vielä lopuksi tässä rakentamisesta. Onko se nyt täysin syväjäässä vai lähteekö uusia projekteja oikeasti vielä käyntiin näillä tasoilla? Siis joskus lähtee, mutta niin kuin nyt jos puhutaan niin kuin aikajaksolla 3 vuotta. Kyllä se nythän tilanne on kyllä ikävä, siitä ei pääse mihinkään, että kyllähän tavallaan ne kustannustasot ja mahdolliset niin kuin
tuottotavoitteet muut, millä niitä on hankkeita laskettu, niin ne on, että totta kai taloudellisesti tilanne muuttuu, että rakentamisen kustannukset on niin suuret, tulevaisuuden epävarmuus, että jos se on pakko tehdä päätöstä, niin miksi tekisi nyt tavallaan päätöksen jostain aloituksesta? Niin tämmöinen buy-sidein ostajana et ole kiinnostunut semmoisista hankkeista tällä hetkellä, että jo olemassa olevat rakennetut hankkeet on semmoisia, mitä sä nyt katselisit, sä et ottaa sitä lisäriskiä siinä itsellesi, että tulisi vaikka uusia asuntoja tai toimitilahankkeita. Kyllä näitä tutkitaan ja totta kai käydään läpi, mutta se on niin kuin selkeä, että tämän tyyppisessä tilanteessa niin ensimmäisenä se osuu tuohon rakentamiseen, totta kai, koska sitten ihan niin kuin asuntojen ennakkovarausasteet ja muut. Toki niin kuin toimitilapuolelle edelleen niin kuin valmistuja käydään, koska siellä sitten on näin niin kuin klassisesti kuitenkin tosi pitkälle jo sidottu sen loppukäyttäjän ja muuta. Mutta se, että onhan tässä isot riskit, koska rakentamisen kulut on jotain ihan muuta, mitä ne oli muutama vuosi. Mitäs tämä rakentamispuolella, nähdäänkö me konkursseja siellä? Et nyt on oikeasti rakentajilla niin myynti ei vedä, taseet on täynnä niitä myymätöntä stokkia, uusia päästä aloittaa, mikä syö jossain vaiheessa sitä liikevaihtoa siellä, niin mihin tämä purkautuu? Kyllä niitä on jo nähtykin, mutta se, että joku iso ruumis. En osaa sanoa, ehkä sen voi sanoa, että toki sielläkin on tosi erityyppisiä tilanteita. Jollain on ollut hyvää riskienhallintaa ja jollain ei, että en osaa sanoa siitä ehkä semmoista yleisluontoista muuta kuin, että tilanne on äärimmäisen haastava tällä hetkellä. Sen verran diplomaattisia vastauksia. Me lähdetään sut jonnekin edustaa Suomea jonnekin suurlähetystä. Kyllä. No, meillähän on ollut yksi ulkomaalainen defaultti etäisenä, oliko se Blackstone. Näitä niin kuin, haiskahtaa vähän siltä, että tämä markkina niin kuin, näyttää vähän niin kuin, tai siis niin, meillä edellisessä jaksossa meillä oli sellaisia déjà vu-fiiliksiä, että hetkinen, että pankit on vähän natisemassa ja se tulee taas niin kuin yllättäen, miksi pankit alana, mitä ongelmia nyt pankeilla nyt tässä maailmassa voi olla ja niitä kuitenkin on. Ja sitten niin kuin, no Jenkkilässä on taas vedetty niin kuin kiinteistöt ihan tappiin ja siellä on niin kuin non-bank lainottajia, joista ei niin kuin FIVA, tai siis paikallinen FIVA ja SEC tiedä yhtään mitään. Ja täällä niin kuin Suomenkin kantautuu tällaisia konkurssitapauksia, että kai tässä nyt, jos niin kuin sumeraa, että jos 10 on se, että markkina on tulipunainen ja siinä ei voi hävitä rahaa, ja 1 on se, että se on sysimusta ja sillä ei koskaan enää tehdä rahaa, niin mihin sä laittaisit meidät nyt tällaisena yhteenvetona? Missä me mennään kiinteistömarkkinoilla Suomessa? No ehkä sen, että Ja mikä on suunta, eli numero ja suunta. Niin nyt vähän niin kuin koulutodistuksessa saattaa antaa nyt tällä markkinalla. Kyllä. Pääseekö se luokaltaan? Onko se niin kuin 7 ja painetta 6 vai niin kuin? Ehkä näin, että kyllä varsinkin kun viittaa niin finanssikriisiin, niin kyllähän monet tekijät markkinoilla puoltaa sitä, että meillä on niin kuin alana ikään kuin paremmat valmiudet ottaa se vastaan mitä aikaisemmin. Et se on niin kuin mun mielestä selkeätä, nimenomaan nämä verrattain alhaiset LTV-tasot kuitenkin Suomessa. LTV-tasot oli siis. Eli vivun aste sijoituksessa ja muuten. Eli en uskalla oikein mitään arvosanaa tämänkään osalta nyt sanoa. Niin periaatteessa Suomi voi olla ihan kondiksessa, mutta se Black Swan, eli tämä musta joutsen saattaa tulla vaikka Jenkkilästä sitten, mikä saattaa aiheuttaa jotain etiäisiä täällä. Ja sitten ehkä vetää markkinaa mukana, vaikka tämä olisi kondiksessa. Onko se fiilis, että mitä se voisi olla? Juuri näin, että jos tähän vielä tulee joku ylimääräinen, mitä me ostaa ennakoida, ja tietenkin se on näin, että jos me tiedettäisiin, että jotain tapahtuu, niin se olisi tapahtunut jo, eli tämä ikään kuin klassinen ajatus siitä, että nämä alkaa itseään niin kuin toteuttamaan, jos me tiedetään, että näin tapahtuu. Eli on huolestuttavia piirteitä, paljon stressitilanteita nimenomaan korkojen, inflaation ja muiden osalta, mutta sitten meillä on paljon myöskin niin kuin terve markkinan merkkejä ja kuitenkin pääomia vielä, mitkä etsii sijoituskohteita. Nyt me jäädään kyllä pohtimaan näitä sanoja. Tässä oli vähän niin kuin puolesta ja vastaan ja mietityt etenkin nämä pörssilistatut versus nämä osittain suljetut, että mistä nämä markkina-arvostuksen erot ja substanssiarvon erot tuli tästä, mutta ehkä se selvii tässä tulevien viikkojen aikana. Joo, ja taustanahan annetaan sellainen niin kuin, kuitenkin lievennys tähän näin, että mehän ei voida antaa mitään niin kuin konkreettisia näkemyksiä, että nyt kukin kuuntelee sitten kotitehtävään tämän jakson 10 kertaa ja analysoi, mitä tässä itse asiassa sanottiin, oliko se niin kuin peukalo ylös vai peukalo alas? Se on se kysymysmerkki. Näillä evästyksillä kohti ensi viikkoa. Ja pistäkää palautetta #rahapodi, rahapodi@nuude.fi, kirjekyyhky,
Voi Joutsenallakin toimittaa se, jos se semmoinen viestin tuo perille tai jotain. Hei, kiitoksia Heikki Palmo, että pääsit tänne vähän valaisee kiinteistömaailman. No, en mä tiedä kuultiinko meitä kellon jääntiin, mutta ainakin mitä siellä tällä hetkellä tapahtuu, mihin pitää kiinnittää huomiota. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon teille. Kiitos. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.